kaikki. Tänään mä kerron arvontaa. Et mitä mä teen sitten? Arvonta on tällainen. Pitää vaan tilata mun kanavaan. Tää Mermonhamilla. Ja sitten te osallistutte arvontaan. Kun on 50. Kun on 50 niitä tilaajoita. Sitten mulla on nimi. Ja siellä on se arvonta, johon te osallistutte, jos te olette jo kanavaa tai tilaatte. Siellä on vaikka yhdelle. Siellä on 5 niitä Pokemon-päkkiä. Siellä on 1 iso kortti sitten ja monta niitä Pokemon-purkkeja, missä on kortteja. Ja siellä on 5 niitä. Ja jos mulle lähetetään donatti, vaikka 100 € tai 50 €, mä laitan Pokemon-purkin sille, joka donasi. Elikkä ne, jotka donaa vaikka 50 €, niillä on oma arvonta myös. Elikkä jos ne on tilannut mun kanavaan, elikkä niillä on arvonta siihen myös Pokemon-päkkiin, mut vielä niillä on oma arvonta siihen, koska ne lähetti donin, eli 50 €, vaikka 10 € ja siellä on vaan 5 donia, joka on 50, joka on 10 € 1 doni. Eli jos te donaatte mulle vaikka 50, vaikka 10 € mulle live, kun mä oon livessä, kun mä teen sitä liveä, sitten osallistutte siihen Pokemon-purkkiin myös. Eli sekä Pokemon-päkkiin sekä siihen Pokemon-purkkiin, mutta jos te voitte ehtiä, jos siellä on jo 5 donettu ja 10 €. Ja ehkä te saat sen Pokemon-purkin. Vielä mulla on sitten arvonta, mihin te voitte osallistua vielä livessä. Ja siellä te voitte pelaa mun kanssa. Vaikka sekä Fortnite, sekä minä, aika paljon, mutta jos joku teistä puhuu venäjää ja pelaa Standoff 2, ну, если что, привет всем, ребята, кто смотрит меня и вот это вот, короче, разыгрываю там покемон карты и не уверен, что вам подходит, но я вам отдельно потом разыграю в моем телеграм-канале. Ссылка будет в описании в телеграм, так что давайте, подписывайтесь и, может быть, получите эти покемон-карты. Еще я для вас в телеге разыграю одну оружку. Это, если что, будет, скорее всего, аркан. Потому что я еще не знаю точно. И, может быть, это будет... Help me.
Joo, mut vielä mä voin tehdä se. Elikkä te voitte pelata mun kanssa siinä livessä. Ja vielä mulla on arvonta, mut vaan 2 ihmistä. Ja se on 10 euroa. Elikkä jompikumpi, se joka donaa ensin 1 euron, se ehkä saa sen 10 euroa. Mut se ei ole vaan arvonta. Se on tällainen arvonta, missä te pelaatte vastakkain. Niin. Ja mä ehkä katson mikä se peli on ja tällaista. Elikkä mä katon. Vielä voin näyttää teille yksi juttu, josta te ehkä tykkäätte. Mut mä kerron vielä mikä se on. Mä en kerro, koska se on salaisuus, vaan livessä. Ja ne jotka tilaa, ne on siellä. Ja te kohta tiedätte mikä se on. Vielä mä voin kertoa mikä mulla sit video on. Elikkä Squid Game olen oikeassa elämässä. Ihan oikeesti. Squid Game oikeassa elämässä. Ihan oikeesti. Squid Game oikeassa elämässä. Niin mä tiedän. Squid Game oikeassa elämässä. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Oikeassa elämässä. Ja siellä on 5. Ja 1 on frontman. Ja se on ihan, mä en tiedä, sairaasti. Se on aika pelottavaa. Mä en tiedä, mitä te haluatte. Mutta se on aika tämmönen real. Niin. Vielä mä voin sanoa livestä, että jos siellä on yli 50, sitten joku saa tällaisen aika hyvän. Elikkä se saa arvata, mikä se saa. Arvatkaa mitä se saa. No tietenkin leffa. Niin, jos tiedän. Te ei sanotte, no mitä vitsiä. Se on joku scam. Se scam. Joo, te voitte luulemaan, mutta se on ihan oikeesti. Mut jos meillä on 100 000. Sitten se on oikeesti aika